Tänään testissä Cranberry Long Drink 4,7%. Puoli litran tölkki avataan. Se ei mahu kuvaa, se on niin hieno. Se on tuli vähän liikaa. Olisin saanut teille kuvata. Tähän näin. Tuommoista punaista litkua. Olen maistanut sitä yhden, niin saa antanut arvosanoja sille. Se maistuu hyvälle. Ei maistu alkoholi yhtään siitä. Siksi se onkin niin hyvä. Mutta kyllä se pitäisi olla. Sitähän nyt näy, kun toi valo heijastuu tuohon. Siinä on kyllä jotain alkoholia. Mä otin testattavaksi 4 pakia. Ehkä ne menee tänään. Niitä mä en kyllä arvostele, koska samaa tuotettahan se on kuitenkin. Cranberry Karpalo. Tää on ihan semi hyvä. Tää on vaan huono, että siinä on sitä alkoholia, niin siitä tulee humala. Tarpeeksi vetää, että tätä voi janojuomaksi vetää. Mut hyvähän tää on kyllä. Mut sehän siinä onkin, kun tästä tietää, että tää on hyvää. Sitten tää menee aika nopea. Mut niille, ketkä ei tiedä mitä tää on. Niin tässä se on. Tämmöstä se on. Punaista. Oikein hyvää. Kaljoja mä en ala testaa, kun mä en pysty juomaan kaljaa, koska ne on pahoja. Kaikki. Näitä mä oon testannut. Ton näköistä. Punaista. Se on oikein hieno. Katsotaan sisältöä. 58 kaloria. 100. Se on aika paljon kyllä. Että kun näitä vetää, niin kyllä lähtee käyntiin päivä. Pitää aamupalaksi. No en suosittele aamupalaksi kyllä. Ennen töihin lähtöä en suosittele, mutta sehän siinä onkin, kun näitä vois vetää. Ennen töihin lähtöä tekis mieli vetää pari tällaista. Ehkä 4 tällaista. Sit lähtis käyntiin. Mut kun se ei kannata, kun tässä on sitä alkoholia. Tää on hyvä. Aika hapokasta. Katsotaan. On se hyvä, mutta menee liian nopeasti, sit tähän jää himoja. Sitten mietit, että ostaako yhden tällaisen. Ja sit sä päätätkin, että ei yksi ei riitä, pitää olla toinen. Ja sit sä päätät, että ei, 2 ei riitä, pitää olla 3. Ja 3 ei riitä, sit on 4. Ja kohta sä huomaatkin, että näitä pitäisi olla enemmän.
Tässä 4 on mitään. Nää menee tolleen, kato. Tommoseen menee. Sitä toivotaan päin. Noin, nyt se on pysyy siinä. Siinä on. Laitetaan vetää tonne päin. That's it. 4 of these. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Peukut sille. Lopetellaanko tollaista tuotetta? Oh yeah. Hyviä uusia vuosia.